Sillan alla leiskui liespaissa heppuja. Kokkismies ketitsisi liskon uutetta. Siitä oli uutetta. Hieno nainen ei heittiö. Työllisti koko keittiön. Kokkitilauksessa harmistui, mut keitto viimein valmistui. Silmissä pyörähti sakalaksi, joi hiiren sappea alkupalaksi. Kokki lisäsi tenua, mut ei täydentänyt menua. Vaan siitä mietti leidi. Tässäkö tohkonen lentää leidi? Leidi lukaisen listaasi, löytyi silakka ja pistaasi. Sitä mietti seuralainen, oli maku hieman peuramainen. Kokki sai terkut, jotta mieleen ovat herkut. Pääruuaksi sahtia, löi sirkan keskeltä kahtia. Ja jos tulee niikseen, paistoi hampainen väristä niikse. Tuon jättimäisen hummerin, löi kainaloonsa kummelin. Oli aika loppu drinkin, kokki kaikoi juoman pinkin. Sisälsi tilohailia ruutanaa, omenan lohkoja kirsikoita muutamaa. Ja täyte kakussa korianterissa oli kuulas makumantelissa. Ja 5 tähten venyy näin hienon leidin meny. No tärähti hänelle värit päälle, aurinko paistaa.